Jos kutoskanava ohjelma How Universe Works. Vetää avaruutta mukanaan. Siis ne ei osannut selittää, eikä ne osaa selittää vieläkään vetävää voimaa, mutta Einstein lanseerasi tämän uuden käsitteen nimeltä kaareutuva avaruus. Eli massa kaareuttaa avaruutta. Ja sitten ilmeisesti sitä vetävää voimaa ei tarvita ollenkaan. Mutta niin mitenkäs se kappale vetää avaruutta mukanaan? Kun kaaretuva avaruus olisi, just oli se pointti, että ei tarvittu sitä vetävää voimaa. Nyt tarvittaisi sitten vetävää voimaa siihen, että se vetää avaruutta mukana. Ei, kyllä ne on niin, niin syvällä suossa kuin olla ja voi. Ei mitään tolokkua. Katsotaanpa vähän lisää. Avaruutta vedetään käsittämättömän suurella voimalla. Ei hyvänä aika. Hei, haloo, ihan oikeesti. Höpö juttuja, sanon minä. Kaikki selittyy ilman avaruutta, joka muuttuu. Avaruus itsessään on ei yhtään mitään, ja siellä avaruudessa on systeemi, jotka muuttuvat ja vuorovaikuttavat toisen kanssa sen asian kanssa avulla, jota niissä työntyy ulos. Ja se, mikä niissä työntyy ulos, on työntävää voimaa. Ja ne itsessään on työntävää voimaa. Ne kierrättää sitä työntävää voimaa. Ja kappaleita työnnetään aina joka suunnasta joka suuntaan, ja kun sitten jos työnnetään enemmän jossakin suunnasta kuin toista suunnasta, niin sitten työnnetään sinne päin, missä työnnetään vähemmän. Ja that's it. Siinä se on. Ei siihen muuta tarvita. Thanks.